No niin, tässä. Täällä on tämmöistä aikaa ja tilaa. On tässä tämmöinen pikkusen tämmöistä peruna maata. Peruna maahan tässä. Perunamaa kasvaa. Perunata. Täällä on vähän peru. Tuosta vähän perunan varret on tässä askan lannoitussysteemissä. Kun tulisi vain perunoita, että saa nähdä, että minkälaiset perunat siellä on. Kun perunaa maasta on tullut, niin että rikkajuhotaan yhä toiseksi kasvutaistelusta. Peruna. Näyttää olevan perunamaa. Täällä on peruna.